oikeastaan ehkä mä oon niinku yllättynyt sitä, miten sympaattinen tää on ja miten paljon niinku huoneita ja tilaa on kuitenkin näinkin vähissä neliöissä. Sä oon heittänyt kaikki mun VHS-kasetit pois. joo, semmoisen synnin joo. No, nyt se lähtee tosta. Hei, sun pitäisi varoa nyt tätä. Hei, anna se tänne ja pidä kiinni tosta. Fuck. No nyt se lähtee tuolta. Ja sitä paitsi sä huusit nyt televisiosta tolle ikävästi. Sori televisio. No kun sori minulle. No niin. Siis mulla ei ole kyllä minkälaisia hermoja. Niin. Se on huomattu.